Paavo miettii, että tältäkö se muista tuntuu. Ei oo mitään ruuhaamista. Potke. Joo. Potkeva täällä ja kiviä. Joo. Lähdetään kohta Kokkolan ruumaan moottori irti, kun leipasoo. Leipasoo. Leipasoo lapualaisittain. Tuntti 6. Luuletko, että Viitsakin tiimi tekee noin? Teke, jos ei niillä oo tunkkia. Rahtimies. Hei San. Heissan. Tervetuloa tämmöiseen aurinkoiseen, mutta pikkusen kosteaan Lapuaan. Joo. Harjoittelua jo päivä. Mitä haetaan tänään? Tai Tänään. etsitään? Muutama ongelma, mitä meillä oli siellä Lahden kisassa, niin meitä on testiä, että onko me korjattu oikeat viat. No, lisätty vähän antureita. Meillä on nyt siellä nestepainemittaus ja sitten kampikammion painemittaus. Että me saadaan vähän lisää dataa, mitä siellä tapahtuu. Oho. Uusi pikkuturbo on paikallaan ja sitten saadaan metrejä noihin autoihin, että saadaan se luotettavasti toimii ja vie niitä säätöasiat paremmaksi. Selvä. Mutta varmistua nyt siitä, että kaikki on kunnossa nyt. Joo. No, kyllä se selviää kohta. Niin, me saadaan luotettavuus näihin autoihin nyt, niin sen jälkeen sitten voidaan niin todella ruveta testaamaan. Okei. Joo. Ajaa pidempiä testipäiviä. Joo. Jäähytyshommaa kokeillaan nyt vielä. Tehdään semmonen testi, että me ajetaan vetoja ja vetojen välissä kuristetaan sitä kuulerin vesilinjaa, eli me lisätään moottorin vesikiertoa, että me saadaan niinku hahmotettua se tasapaino, Joo. minkä verran vettä menee mihinkäkin ja mikä jäähytysmäärä riittää. Niin yläveen lämpötila mitataan moottorin jälkeen, niin me ei tavallaan tiedetä sitä, minkä lämpöinen vesi sitä kuulerilta sekoittuu siihen. Nyt meillä on täällä syylärillä käytössä myös alavesilämpötilamittaus. Se on monessa. Vähän saadaan lisää dataa. Pitääkö meidän lisätä syyläritehoa vai mikä homma? Ja tämmöstä pikku iltapäivätreenit tänään Niin, vaan. samalla sitten vielä tuo ohjauksen kanssa pikkuhiljaa eteenpäin. Joo. Mahdollisesti koittaa sitten sitä säätää. Vähän semmoista. Kyllä tämä tästä. Kyllä. Kyllä. Pelipoika kävi piirtämässä tuonne hyvät rannut, mitä seurataan ratahan. Ei tarvitse kyllä parempaa yrittää, riittääkö ajaa samalla tavalla. No niin. Pro 2 kisoissa. Joo. Kyllä vain. Kyllä. Tulee rölli. Maistuuko? Maistuu. Mitä sä etsit? Jotakin, mistä voitais tehdä mainos. Jaha, mikä mainos? Trodo, Joo. varaosakauppa. Sieltä saa varaosia. Kaikenlaisia. Oikeastaan ihan kaikenlaisia. Ja koodilla BlackSmoke26, niin 100 Joo. tilauksesta, niin sä saat alennusta. Esimerkiksi Kuminauha. venttiilikopan Joo, tiiviste. okei. Tää on meille täysin hyödytön, koska tää on neloskone ja meillä ei käytetä näin pikkusia ollenkaan. Mutta näitä on jostakin tullut. Niin. Sieltä saa tämmösiä myös kutoskoneeseen. Joo. Siellä on semmonen rekkarin, kun laitat sinne, niin se ehtii just oikein. Joo. Ja jos vielä vähän epäröi, niin ne tarkistaa sun puolesta. No se on hyvä. Niin. Et ei tarvi harmittaa, kun tulee väärät tuotteet. Ei, koska se kerkee mennä sitten sen jälkitarkastuksen päivämäärä on. Just niin. Ja tilaa yli 100. Joo. Tulee ilmaiset. Toimituskulut koodilla BlackSmoke26. 100. Se tulee aika äkkiä. Tuleeko? No tuolla venttiilikopan tiivisteillä ei tule, mutta ei tarvi paljon muuta laittaa kylkeen. Patrik sanoi joskus, että jopa polkupyörävaraosia saat sieltä tilattua. Se on. Näin polkupyörää voit tilata kanssa sitten. Uudet hampit. Yleensä tehdään paluumatkalla aina Trodon tilaus. Joo, mutta Ja se on yleensä aina yli 100. varmasti. Mutta ei tällä kertaa. Ei, nyt toimi kaikki aivan täysin.
Mutta se oli varmaan sitäkin, että Lasse ajoi ja se ajoi. Oli vähän märkääkin. Sai nyt vähän märänkäläin testiä ja sitten sinne laitettiin vähän lisää mittauspisteitä. Niin se niitä katteli siellä. Eihän se nyt juuri kerennyt ajaa, kun se vaan tietokoneella näpläsi siellä. No joo. Kiitos. Semmoista. Trodo. Trodo. Kyllä. Blacks. Moke. 26. Kyllä. Mitä sä justi sanot? Lähdetään kohta Kokkolaan ruumaan moottori irti, kun leipasoo. Leipasoo. Leipasoo lapualaisittain. Sä sanoit, että tuo moottori ei ole terve. Ei, se vähän sauhuttaa. Pönnää sinistä. Pönnää sinistä. Joo. Katoppa, kun se tulee tuolta. Voi se olla, että se on ihan tervettäkin sauhu. Katsotaan, miten käy. Kyllä se kestää muutama vedon. Joo. Ehkä. No sulle ei... Turbo kestää. Joo. Niitä on nyt mennyt vähän turhan paljon. Joo, siis... Vähän arvokkaita. Joo. Hyvä, että sulle ei loppu työtä. Niin. Se on hyvä. Mitä se luomalla? Nautin Winstonia. Winstoni, älä puhu mulle. Niin. Lasse ja Teemulla on vähän erilaisia... Ajotyyli? Joo. On vähän. Lasse vähän maiskuttelee, Teemu ottaa niinku ison palan kerralla. Iso hörpön heti. Joo. Varmasti vähän liukas. Oh. Se varmaan nyt testalle, että uskaltaako se vetää suttia. Oo. Tulee vettä. Testaa vettä. Anteeksi, mun on pakko ottaa. Joo, ota vaan. Ja kun mä teen töitä. Mikä tuo? Se pitäisi olla semmoista vähän niinku vahaa, mikä ajaa pisaroina veen pois. Ei tarvitse pyyhkiöitä. Teknologia. Teknologia. Mistä saa tommosta? Valostore. Valostore. Autodude. Sama firma. Sama firma. Handshake. Eikä meillä ole koodi Autodudella. Tai mä tiedän. Sä tiedät. Paa se johonkin tohon tuulilasiin se koodi. Mikä se on? BS10. BS10, sillä saa 10 rossaa. Joo. Okei. Se on parempi kuin Rodo. Ei ku. Rodo. Pari minuuttia mun mielestä. No joo. Vai lukeekohan tässä jossakin, näetkö sä? No, sä et näkee mitä. Anna. Katso sä. Et säkään näe. Se on kiinalaisteksti, niin. No kai sä nyt ymmärrät Kiina. Mandariini Kiina. Mandarin, joo. Loppu saekki sopivasti. Joo. Kiitos.
Tunti 6. Mitä? Mitä? Niin, tunkit on Kokkolassa kaikki, ne meni kivikausi ajalle Kyllä se noinkin onnistuu. Sopiva vipuvarsisuoja ja kääntää pyörää ylös. Koitetaan laittaa spacerit eteen. Meillä on 2 ajollista ongelmaa. Puolenvaihtoa ennen kuin on kulmassa ja lähtee tekemään puolenvaihtoa, niin siinä ohjauksessa ei ole itseohjausta ollenkaan. Sillä päässä se on vähän tunnoton. Eli jos ajaa yhtä luisua, niin se on kyllä ihan kiva. Kun lähtee vaihtaa puolta pois, niin se ohjaus jää paikalle. Okay. Sitten kun tulee keskialueelle ja sen yli, niin sitten se eteenpäin se ohjautuu kivasti. Joo. Eli meillä on se, mihin tulee maassa tulee tuo linja. Se on todennäköisesti liikaa sivussa suhteessa siihen, missä on paino tuolla renkaan. Sitten toinen ongelma on nyt sateella. Pitää vielä lähemmäs, kun mä en saa sitä... Vähän liikaa kasvaa kulma. Niin se menee rapukävelyyn, että se lähtee vaan liukuu sivuttain. Pitää kokeilla. Se voi olla, että siihen pitää tehdä sadesetuppi eri. Joo. Että muutetaan vähän mahdollisesti keulaa harituksen kanssa. Pärjää. Joo. Anna spaceri vänkärin jalkotilasta. Aimo tunkki. On kyllä käteä, kun sitten tuossa mäessä niin oikaisen, niin tuntuu, että on ihan sikana pitoja. Mutta sitten kun on luisussa, niin se ei mene ei kerrakaan mihinkään. Tuo ylämutkat oikeastaan on pitoa, mutta tää pitkä mutka, kun siinä on niin paljon sitä kumea. Niin ei surkia, se ei.
Luuletko, että Viitsäkin tiimi tekee noin? Teke, jos ei niillä ole tunkkia. Ei, ne on noin puolalaisia, ei ne ymmärrä semmosista mitä ne on vaan, että mitä nyt tehdään, ei pysty tehdä mitään. Mutta eikö aika nopea tunkki, kannattaako meidän enää ottaakaan niitä No, hydraulisia? joo. Ajan poistaa tunkki. Ai se ajat poistuu tuun. Ajan tunkin pois. Joo. Sika Tosi- hyvä ja sika nopea. Tosi kätevä tuo systeemi. Terve. Hei, Mietin, että jos me tehdään tämmönen Car Vertical mainos sopi. tähän väliin. Mm. Arva mikä auto. Auto. mulla- Opel Corsa. Ei, mutta ehkä vähän saman muotoinen. Volkswagen Golf. Ei, Renault Clio. ei. Ei. Okei, mä valehtelen, ei ole saman muotoinen. No niin. No joo, Car Vertical kuitenkin. Joo. Koodia, Pelkkä Black Smoke. Joo. Sillä. niin kuin lukee. Siellä ehkä. Ei lukee, joo lukee. 20. Sä voisit aina kuvata vaan tonni, ei tarvitsisi puhua näissä. Joo. Ford Escortti. Joo, Tää ei oo sukuakaan Corsalle. ei. Ja sä sanoit, että se on saman mallinen. Joo. Ei se oo. Meni sekaisin. Ei se oo. Tää on porrasperä ja Corsa. Porrasperä, aivan. Tää en mä oikeesti näe. Voinko hakea lasit? Voit hakea. Mulla on vähän yli. Niin, nyt mä oon paljon viisaamman näköinen. Onkohan ne taas näin. Tää on farmariauto. Ei oo Tää farmari. ei oo farmariauto, mutta miksi tässä raportissa lukee korityyppi farmariauto? Vaihteisto on tyyppi manuaalinen. 1,6 litraisella koneella. 89 hevosvoimaa, se muuten vähän lähtee. Mittari lukee. Tää on roplattu mittari. Mitään muuta ongelmia tässä ei näykään. On siisti. Mitä tällä mittarille on tehty? Tähän selviää tästä raportista. Oho! Nyt täällä on ollut niinku 13 688 kilometriä. Onko siltä niinku otettu pois? Mistä mä näen? No, siinä. 99207 on tuolla. Oho. Ja tuolla 13 703 kilometriä. No se On vähän isolla kädellä. Pikku ero. Joo, ja sitten se, jos vetää vielä tän, jos on tämän näköinen auto, niin uskoksä? Ei. Ei. Tää ei mene läpi. Tämmöiset jutut, manipuloinnit löytyy Car Vertical raportista. Tee omalla VIN-koodilla tai rekisteritunnuksella. Aivan. Ja sitten syötä sinne Koodi. Koodi. Black Smoke. Mennään Black Smokella. Joo. 20% saat alennusta. Kiitos. Kiitos.
paikoissa tosi kovaa krippaa. Toinen paikka on tuosta mäen päältä kun tulee alas. Joo. Ja se hyökkää hirveän kovaa tuolla. Se oli hyvä tää viimeinen veto, kun sä tuossa mutkassa, niin arvit. Oi! Sinne tulee semmonen, kun vaihtaa oikein kovaa puolen, niin tuo ei kerkeen mukaan tuo. Tai vaikka mä yritän niinku nopeuttaa sitä, niin se on tosi raskas. Varmaan ei riitä virtaus tuossa ohjausteostossa. Mä koitin nostaa niitä prosentteja, saisin sillä. 40 pinnaa ei vielä vaikuttanut paljon. Ja jos oikein kova vaihtaa puolen, niin sitten tulee kauhean kiire siihen. Ja mä yhdesti siinä vetäisin väärästä kepistä, kun lähti grippaa. Ja sitten mä väänsin rattia niin paljon kuin jaksaa ja sitten se ei vaan mene kovempaa. Ja sitten äkkiä koitin käsijarrusta vetää sitä, niin vetäisin vaihekepistä. Sitten sen takia mä suoristuin. Joo. Mutta lämmöt rupee nyt nousee, että se nousee sekä 94 ja 95 tuossa. Lopettaa tässä on 92 ja sitten se nousee vielä sen 300. Ajoiko sä noilla? Tää on tuuletus sillä päällä. Okei. Harpaan tuuletus. Miten kävi ja mitä testasit? Laitettiin spacerit tuonne eteen. Et me saatiin tuo tavallaan yläpallosta alapallosta se linjapiste lähemmäksi tuota renkaan Joo. maahan kosketuspintaan, niin se parani niin, että kun kulmasta lähtee kääntyyn pois, niin se lähtee itse ohjautumaan. Mutta nyt sitten toiseen päähän, niin se ei mene kovin kovaa, se tuntuu, että se hidastaa. Mulla on sellainen fiilis, että ohjausteostus nyt rajoittaa sitä, että se ei anna pyöriä kovin lujaa. Kun mä koitin heittää kovempaa puolenvaihon, niin se ei kerkeä tuo ratti. Vaikka niinku käellä työntää, niin se on niinku raskas. Joo. Se on vähän niinku iskari vastassa, että se jarruttaa sitä. Kokeile lisätä sitä, kun meillä on tosiaan se säädettävä ohjaustehostus tässä. Okei. Koitin jo vähän, vielä ei ollut apua, mutta mä koitan laittaa vielä löysemmälle. Vai sitten onko se joku ihan mekaaninen juttu? Niin, joku puristin, että se ei tiettyä nopeampaa mene. Niin. No, mutta jos se menee toiseen suuntaan. Eikö ei se mene kumpaankaan? Joo, tää on vekkuliikki, eli yleisesti se tuossa kun tulee niin pikku boostilla ja sitten kun se ottaa pitoa, niin mutta siihen pitää vaan varautua siihenkin, olla tietoinen missä on ne. Sitten vähän hanaa ennen sitä, Joo. niin sitten se menee hienosti.
Tuliko hyvät kekkerit? Joo. Jäähytys toimii, mutta sitä tarvii parantaa. Joo. Nyt kun on täyskuiva tuommoinen, niin sit se aina ylilämpenee aina yhden veon jälkeen. Okei. Ei hyvä. Ei hyvä. Pitää parantaa jäähytystä. No miten se voi parantua? Onko sulla mitään vastaus jo? Me pitää varmasti vaihtaa syylläri. Okei. Me tarvitaan vielä isompi. Tai sitten flektehoa lisää. Okei. Tuo ilmanpoisto flektiota tällä hetkellä eihän se oo kovin hyvä. Pystyttäisikö sitä parantaa? Siihen liittyviä asioita varmasti. Joo. Mahdollisesti tehokkaampi vesipumppu. Voi olla, että sitä ei oo nyt apua koskaan. Koska. Syylläri on sillä lailla. Voi olla, että meillä on nyt siinä väärä maa. Meillä ei ole EKU analogia groundi tuossa syyllärin pää, eli alaveen lämpötilan mittauksessa, niin sen takia se näyttää vähän väärin. Tää tutkia, onko siinä skaalauksessa joku juttu, että se anturi on erilaisella skaalauksella. Joo. Luulen, että ei oo, että se voi olla, että siinä on tuo potentiaaliero, että se groundi on eri paikasta. Semmonen juttu. Joo. Mutta siis joo, auto toimii märällä. Se tuntuu oikeesti jo aika tosi hyvältä. Nyt kuivalla tuo rengas, toki tuo Treadwear 100, se krippaa aika hulluna. Varmasti. Ja sitten kun on noita märkiä kohtia, niin se tekee jekkuja tilanteita. Mutta iso ongelma on nyt se, varmasti näkyy videolla, mulla on puolienvaiheessa koko ajan kiire. Joo. Kun sitä rattia pitää niin kovaa saa pyöritettyä, Okei. että pääsee puolenvaihoista. Joo. Sitten mä koitin kovemmalla prosenteilla, laittoi 60% sinne pohjoistosta, niin se on niin veltto, että se menee aivan hervottomaksi koko ajaminen. Mä koitin vauhista vaihtaa, sitten se menee 80%, niin se ei ainakaan parantunut sitä. Just. Joo, siinä tuli vähän semmoista. Joo. Mutta joo, sinänsä se ohjaus märällä se tuntuu jo tosi hyvältä, kuivalla ei vielä niin. Pitää käydä vielä läpi sitä. Mutta se liittyy just noihin, koska teki puolenvaihoja ja sit se on perässä. Niin sitten ei voi sanoa niistä pyöränkulma-asioistakaan, vaan se tulee sieltä hammastangolta nyt se ongelma. Joo. Mikä hidastaa sitä puolenvaihtoa. Mutta auto toimii. Se on hyvä. Mitä ei oo rikki. Se on erittäin hyvä. On ajettu aika paljon, 2 tankillista löpyä. Joo. Tämmöstä tästä illasta. Tämmöstä, joo. Tää oli ihan hyvä. Keli oli nyt vähän viheliäinen tää loppu. Joo. Se märkää jokin oli ihan hyvä. Ei ollut märällä ajettukaan vielä autolla. Mutta hyvä, että sekin saa testata. Kyllä, joo. Paavo mietti, että tältäkö se muista tuntuu. Ei oo mitään ruuvaamista. Potke. joo, Potkeva tälle ja kiviä. Joo. Mä katsoin tän penkalla ajaksenut porukalta. Nukkuuko ne bussissa? Joo. Ei siinä mitään. Tää oli ihan hyvä setti. Hyvä. Latajuttu. Jatketaan. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.